Sateista syyspäivää. Usein sanotaan, että kenraalit käyvät aina sitä edellistä sotaa. Paitsi tietysti Turkki, joka näyttää käyvän ensimmäistä maailmansotaa. Mutta nyt on hyvä kysyä, että käyvätkö poliitikot aina edellisiä vaaleja. Nyt kun on seurannut eduskunnan budjettikeskustelua, niin vähän siltä tuntuu. Kokoomus vielä etsii itseään oppositiossa. Perussuomalaisilla on ollut pari vuotta jo aikaa harjoitella räksytystä ja se kyllä näkyy, mutta mitä tekee maan hallitus? Haukkuu oppositiota viime vaalikauden tekemisistä. Ei pojat ja tytöt, ei budjettia näin tehdä. Mennäänpäs nyt siitä budjetin yli, että heilahtaa. Pieni vinkki maan hallitukselle. Voisi vähitellen alkaa hallita. Se on hallituksen homma ja opposition hommaa räksyttää. Mutta ei ole helppoa helsinkiläisilläkään. Näyttää siltä, että oma piskuinen sisällissota on täällä pääkaupungissakin puhjennut sen jälkeen, kun sosiaalidemokraatit torppasivat keskustan alittavan tunnelin rakentamisen tai oikeastaan sen suunnittelemisenkin. Satuin tapaamaan pormestari Vapaavuoren tässä ja kysyin, että mikäs tämä moinen mekkala nyt oikein on, niin vastaus oli jotenkin ehkä vähän kieliposkessa, mutta kuitenkin sitä luokkaa, että kun maan hallitus nyt ei aiheuta mitään päänsärkyjä sote-suunnitelmillaan helsinkiläisille juuri tällä hetkellä, niin jotain mekkalaista pitää yrittää aina järjestää ja sitä on tässä kyllä Helsingissä nähty. Jotenkin vaan tuntuu, että nämä tunnelit ovat demareille jossain määrin hankalia. Tampereella jopa sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä hajosi, että tunneli saatiin rakennettua. No, nythän se valmistui Tampereelle etuajassa ja alle budjetin ja siellä se on täydessä toiminnassa, mutta Helsingissä ei siis edes suunnitella. No, panee tietysti kysymään, että missä on se tunnelikaveri, joka 5 vuotta sitten ajoi rautatietunnelia koko Helsingin keskustan alle väylä ja voimalla, niin tämä silloinen valtiovarainministeri Antti Rinne taitaa olla muistaakseni jossain sellaisessa asemassa, että voisi johonkin tunnelihankkeeseen vaikuttaa nytkin, jos haluaisi, mutta jostain syystä siis tunnelit ovat demareille vaikeita. Seuraavaksi kulttuuria. Ruotsin Akatemia hukkasi jälleen kerran historiallisen tilaisuuden, kun se jakoi kirjallisuuden nobeleita. Nyt oli varaa jakaa 2:nkin kappalein Aleksis Kiven päivänä. Ja siitä huolimatta Aleksis Kivi ei vieläkään saanut kirjallisuuden nobelia. Nyt joku tulee tietysti sanomaan, että ei niitä voi myöntää edesmenneille, mutta eihän se nyt näin mene, sillä sääntö tuli voimaan vasta 1974 ja eihän se Aleksis Kiven elinaikana ollut sellainen sääntö voimassa, niin joten ei sitä nyt voi Aleksis Kiveen soveltaa. Pieleen meni. Suomen kansa muistaa. Ja lopuksi urheilua. Kotkan poikii ilman siipiä lauantai-iltana Zenitsassa. Pukkiparty.